Mikko, se L puuttuu nyt tällä kertaa, se tuli sieltä. F-Balancelta Henkka, morjesta. Ja F-syys juustoluun niin otetaan semmoisella pikakelauksella käsittelyyn. Yksi raaka-aine, lehmän maito, ja sekin on laktoosina fermentoitu, eli on niin suolistoystävällinen tuote. Paljon proteiinia, paljon kalsiumia. Ja valmistus tapahtuu Latviassa, EUn kanssa yhteistyössä rakennetussa tuotantolaitoksessa, ja me F-Balancella ollaan tämän tuotteen tuottajia, eli latvialais-suomalaisesta tuotteesta puhutaan nyt. Ja koon valitseminen on tärkeä juttu tässäkin tuotteessa, eli XXL löytyy naturellina, siellä on vähän makuluuta myös, mutta karrikoidusti voisi ajatella näin, että siellä on chihu ja siellä on se Bernin paimenkoira kautta Tanskan dogi ja kaikki siltä väliltä. Ja se valmistusprosessi siitä sen verran vielä, eli tämähän käsin muotoillaan aina, ne luut on kaikki hiukan eri mallisia, kun on 100% luonnollisia, ne tehdään käsin, joka on kappale kerrallaan, niin silloin se annetaan anteeksi. Ja kuivatus kestää tehtaalla 2-3 kuukautta, jonka jälkeen se on mahdollista tarjota sitten niin koirille. Ja käytännössä 10 vuotta voit tätä koiralla tarjota. Ja pehmennyksestä sen verran, eli se on kova luu, se on hyvä joillekin se on huonompi asia, niin sitä voi pehmentää, laittaa vaikka mikroon hetkeksi, niin 130 sekuntia, totta kai riippuu mikrosta, niin se tulee hiukan pehmeämmäksi. Jos haluaa tehdä siitä oikein tämmöisen niin kuin oikein superherkun, niin voi laittaa pieniä palasia mikroon ja tehdä tämmöisen dogcornin, tai voi laittaa jopa tuommoisen kokonaisen XXL sinne, niin sitten sulla on semmoinen jenkkifutiksen mallinen iso herkku. Näillä eväillä eteenpäin. Moro!